Moi! Tervetuloa syksyiseen metsään. Tänään lähdetään vähän etsiä mustatorvisieniä metsän kätköistä ja nauttimaan syksyisestä ja raikkaasta kelistä. Tänään on oikein hieno aurinkoinen päivä ja hyvä viettää se päivä sitten tuolla metsän kätköissä. Tervetuloa mukaan! No niin, eli mustatorvisieniä ollaan etsimässä. Mulla on aika huono flaksi ollut niiden suhteen. Kerran elämässäni olen niitä löytänyt. Mutta ei heitetä niin sanotusti kirvestä kaivoon, vaan yritetään etsiä. Jos ei muuten, niin varmasti noita suppiluvahveroita löytyy. Niitä on tänä vuonna niin metsät ihan pullollaan joka paikassa. Oikein hyvä vuosi sienille. Kaiken maailman sieniä löytyy luonnosta kyllä tällä hetkellä todella paljon. Tietysti tähän kohtaan, ennen kuin sukellataan yhtään syvemmälle, niin sanomattakin selvää, että kerätkää luonnosta vaan niitä sieniä, mitä tunnistatte hyviksi ruokasieniksi. Itse yleensä kerään nämä perinteiset, mitä aika moni muukin suomalainen tekee. Elikkä kantarellit, suppilovahverot ja mustatorvisienet. Tietysti joskus ehkä jotain lampaankääpiä ja sellaista. Mutta suppilovahvero, kantarelli ja se tasan kerran se mustatorvisieni. Mustatorvisienihän on mun mielestä yksi metsien parhaimpia sieniä. Ja kuivattuna siitä tulee vielä erittäin mausteinen sieni. Voimistuu se maku oikein huolella. Tää maasto tässä nyt näyttää sellaiselta suhteellisen kuivahkolta. Ehkä tuossa rinteessä saattaa olla pikkasen suppiksia. Aurinko pääsee paistamaan sinne aika kivasti. Tuolla päällä saattaa olla jotain ja rinteessä. Mennään katso. No niin, rinteessä ollaan. Tuolta tultiin parikymmentä metriä rinteessä tähän kyseiseen paikkaan ja kas kummaa. Siinähän sitä kosteutta on. Missä kosteutta, siellä myös suppilovahveroita. Näitä löytyy kyllä metsät pullollaan tällä hetkellä. Ihan tommonen pikkasen päässyt kuivahtaa jo. Mutta kyllä tää menee pataan ihan hyvin vielä. Niitä on tässä vaikka kuinka paljon. Sieltäkin löytyy. Siellä on vaikka kuinka paljon. Tossakin. Ui, näitä on. Täällä tehdään ensin semmosen pienen setin, että skauttaan tätä aluetta pikkasen ympäriinsä. Tää paikka on nyt tiedossa, tässä on suppiksia. Saadaan varmasti sieniä. Mutta löytyisikö sitten noita mustatorvisieniä? Mä en oo tosissaan käynyt tällä alueella sienessä ikinä. Mutta kun on sen verran hyvä vuosi, niin mä oon aika optimisti, että saattaisi jopa löytyykin. Mennään vähän eteenpäin. Suppilovahverohan on hyvä sieni siitä, että kun sä löydät yhden, niin sit niitä löytyy paljon siitä ympäriltä. Oli ehkä semmonen pienehkö pelkotila tuossa päällä aikaisemmin, kun mä tulin tänne metsään, että täällä olisi hirveästi hirvikärpäsiä. Mutta eipä kyllä näkynyt vielä. Saa nähdä missä kohtaa se hirvikärpästen armada iskee päälle. Se on jotain ihan hirveetä, kun sitä tulee kun aisaa tuolta taivaalta.
lentävät korviin ja suuhun ja nenään ja kaikkien ammottaviin reikiin. No niin, tässähän näitä suppilovahverotakin on taas sitten. Kato etänä. Joo, suppilovahvero on hyvä sieni siitä, että mitä harvemmin mitkään madot syö, mutta niistä saattaa löytyä tämmösiä pieniä etanoita. No, neppäs siitä. No niin, täällähän näitä on vähän kuivahtaneita. Mä ajattelin, että mä en tällä reissulla kerää näitä suppilovahveroita niin hirveästi, kun tuossa tuli 1 vuosi kerättyä niitä 100 litraa varastoa. Mä kuivasin niistä aika paljon. Mulla on aika paljon niitä kuivattuna ja se on aika riittoisa kamaa sitten. Tavaraa sitten kuitenkin, että sitä on hyvä laittaa johonkin patoihin ja tollaisiin noin murskattuna ja jauhelihapihveihin pystyy upottaa ihan kivasti, mutta ei sitä nyt joka aterilla kuitenkaan pysty syömään. Vaikka onkin hyvä sieni. Tällä kertaa keskitytään kyllä sitten ihan täysin siihen mustatorvisieneen. Tossa olisi suppiksiakin. No nää ei oo enää niin kuivia. Joo, oikein hyvä yksilö. No, siinä onkin ensimmäinen hirvikärpänen. Kohta niitä sataa kuitenkin lisää. Niskat täys niitä. Joillakin ihmisillä tulee se semmoset kunnon vainot päälle, kun on metsässä ollut ja hirvikärpäsiä tuntuu sitten, että monen tunnin jälkeenkin vielä kiemurtelee jossain paidan sisällä, vaikka ei oo mitään. Yksi hyvä keino siihen on, miten niistä vainoista pääsee, niin on sauna. Meiltä on kyllä ihan kiva kerää näitä suppilovahveroita, vaikka onkin kaapin pohjat ihan täys. Mukavaa touhua, kun kerralla saa paljon sieniä. Hyvän näköinen kosteen rypäs, ei oo kuivia. Taas tosta yksi kuiva. Onhan niissä ero. Onhan tää vähän huvittava juttu, että mustatorvia tullaan etsimään metsää ja päädytään keräämään suppilovahveroita. Mutta sienimetsä kuin sienimetsä, sanoiko tuo. Sekin taitaa se mustatorvisieni olla semmonen vähän niinku pyhä salaisuus, että niitä paikkoja ei hirveästi huudella, että missä niitä on. Edes meikäläisen
vaimo ei suostu kertoa hänen omaa paikkaansa. Mistä käy keräämässä niitä. Meidän pitää ilmeisesti vaan ihan itse kulkea metsiä läpi ja tutkia paikkoja ja toivoa, että jostain löytyy. Sen verran pyhiä ja hyviä sieniä ovat. Tietysti kaikkien varmaan tapa olisi mennä kauppaan ja ostaa, mutta ei se olisi yhtään hauska. Mustotorvisieni paikka on yhtä pyhä kuin joku hyvä kalapaikka, että mitä ei niinku huudella sitten eteenpäin kyllä missään. Siitä puheen ollen, niin onks teillä pyhiä sienestyspaikkoja, mitä ei huudella minnekään? Pistäkää kommenttia sinne kommenttiosioon. Onks teillä joku vakiopaikka, mistä käytte sienissä? Se on kiva tietää. Saa kertoa myös missä. Se on taas vähän kosteamman näköistä maastoa, kuivempaa ja koivuja. Aika pitkälti ollut tällaista mäntymetsää tässä. Mutta tuolla olisi sitten koivuja, niin lähdetään katsoa siihen suuntaan. Tuollakin olisi, mutta sinne ei oikein aurinko paista mun mielestä. Tää sienestys on mun mielestä aika pitkälti tällaista maaston lukemista, missä sieni viihtyy. Mulla on tää sienestämistyyli vähän tällainen, että mä hiippailen hitaasti eteenpäin ja kattelen ympärilleni ihan rauhassa ja matkaa sitten harvemmin pääsee kertymään hirveästi. Välillä kun tekee sen virheen, että tuijottaa vaan pelkästään maata, niin menettää sen suuntimaan, missä päin oot ja mihin oot menossa. Siinä on sellainen eksymisvaara edessä. Aina välillä on hyvä vähän pikkasen kuikuilla, että mistä ollaan tultu ja minne päin mennään. Jaha. Mikäs alue tää tässä on? Tämähän näyttää oikein hyvältä paikalta. Siihen saisi nätisti leirin kyllä pystyyn. Joo, ei huono. Pitääpä joskus tullut tähän vähän telttailemaan. Jollekin näyttänyt maistuvan vähän pikkasen puolukka. Ei siinä, puolukat on hyvin. Kyllä mullakin maistus. Siitä suon yli niin, että heilahtaa pojat. Siellä näyttäisi olevan joku mielettömän iso kivi. Mennään katsomaan. Siinä on eläimet käyttänyt suojanaansa tota isoa murikkaa. Aika monen järkele. Kiviä täällä ainakin riittää. Joka lähtö. Isoa, pientä ja niin edespäin.
Mutta ei oo mustatorvisieniä. No niin, katsotaan saataisiko noista suppilovahverista lohdittua jonkinnäköinen lihamuhennus. Kaikki kruunaa vähän smetana tonne noin.
Oi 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 oi. Ui vitsi. Nyt on hyvä. Taivaallista. Kuva. Mutta hyvä. No, mutta vaikkei mustatorvisieniä löytynytkään täältä metsästä, niin löytyi sopivasti suppilovahveroita ja sopii erittäin hyvin tämmöiseen lihamuhennukseen. Vähän tommonen stroganoffin tyylinen, pienellä twistillä. Todella jees. Tee muuta kuin ihmiset, menkää metsään. Siellä niitä suppilovahveroita vielä on. Ja paljon. No niin, tää oli oikein hieno paikka. Uudelleen käymisen veroinen mesta. Aivan varmasti tuun tänne uudestaan ja tuon tänne mukana sitten teltat ja kaminat ja kaikki mukavuudet. Ja sitten pääsee oikein luonnon rauhaa fiilistelee niin kuin kunnon vehkeiden kanssa. Tää oli tällä kertaa tämmönen suhteellisen lyhyt pätkä vähän sienestämisestä ja sitten pikkasen ruoanlaitosta nuotiolla. Ja oi, kyllä oli hyvää stroganoff sienimuhennosta. Oi. Sitten ei muuta kuin kotiin sauna päälle ja ottamaan ne hirvikärpäsvainot pois. Tee muuta kuin ensi kertaa ja kiitos kun katsoit. Se on moro! Suppiksia. Kuivia pieniä käkkenöitä. Ai, tuolla on iso. Ei täällä pääse kotiin ollenkaan.